Jahas. Tälle kanavalle ei oikein tullut mitään videoita viime aikoina ja syynä on se, että kortti on jo autokortti ja ihan näillä mopoilla oikein kehtaa peristellä, ettei lähde sekään nyt sitten saman tien. Tosiaan tää Vovohan on vähän muuttunut nyt se video, missä mä ajelin tällä, niin tämähän oli 50 ja no. Ja sitä sen enempää, se oli aika paska tekniikka, mutta tää nyt on selvinnyt jonkinlaisen muutoksen tää mopo ja tässä on nykyään tarrasarjaa sun muuta, mutta tästä olisi nyt aika luopua melkein ja pitäisikö tällä videolla vähän höpötellä tästä tekniikasta sun muusta ja jospa joku ostajakin löytyisi tällä videolla. Se aloittaa melkein alustasta tässä näin, että täällähän meillä on Aprilia MX kautta Generic Trigger kautta mitä ikinä onkaan mopoja ollut tällä keulalla. Tosiaan USD, hyvä keula se on, en tiedä. Jenkit tykkää haukkuu näitä, mutta kyllähän tää on ihan hyvä. Öljyä tää ei vuoda ja mä laitan tänne öljyä, koska viime omistajalla täällä ei oikein ollut. Tää oli aika tyhjä keula, niin mä laitoin uudet öljyt tonne, niin tää on oikeesti aika jämpti ja hyvä keula. Ei vuoda. Tää on päällystetty tämmöisellä puilon tämmöisellä kumikortsulla saatan. Kutistesukkaa, mutta en tiedä mihin johtoon tommonen kutistesukka menee. Anyways, takanahan tää on ihan perus jousi. CP:n alkuperäinen, ei oo mikään paras, sanon suoraan, että ei oo mikään. Kyllä tämmönen 100-kiloinen kuski, niin ei tää nyt hirveen tonttiin mene. Mutta 2 päällä jos ajaa yli 150 kiloa yhteispainoa, niin en tiedä. Ihan sama. Tosiaan motot. Kesärenkaat. Pinta on vielä jonkin verran, mutta no pakkorengas varmaan jo. Uusi takajarru, ei kun mikä, uusi takaratas. Tää on 48 tai 45, nyt mä en oikein muista. Vittu loppu tallennustella kesken. Niin. 45 tai 48 takaratas tai 44 jopa. En ookaan nyt en muistakaan ulkoa ja 15 eturatas. Aika aavikkovälit, mutta tällä tekniikalla, mistä puhutaan ihan juuri, niin on ihan hyvät välit. Ja takajarru vakio, mutta etujarrua ei ole. Se saattaa nyt tilanne muuttua, koska mä ehkä ostan nyt tässä lähiaikoina jonkun jarrun tohon ja jos en löydä tohon keulaan menevään, niin yrsin sitten NC-koneella jonkun adapterin siihen, että melkein jos tuut ostaan tän, niin tässä on jo jarru siinä vaiheessa. Että sitten varmaan mennään kiinnostavimpaan osaan, eli tuohon tekniikkaan. Ja tämähän on Rabasan kone CP-rungosa, eli saatana, jumala. Tää kytkinkoppa on nyt vähän huonoissa maaleissa, koska no, tää on ollut siinä 50 tekniikassa, mutta silloin kun tää vaihtui tähän vähän isompaan, niin lohkot on nyt maalattu glitterillä, en tiedä näkyykö tuossa, mutta siis musta ralli joku 9005 vai mikä on ja sitten vähän glitteriä päälle 2 kolakkaa ja kyllä meinaa kestää bensan valutusta niin kuin kaasari ja säärin, niin ei ole lähtenyt grammaakaan maalia. Mutta tää nyt on peruskulumaa, ei tästä tarvinnut välittää, ei tää nyt kuitenkaan sormella lähde. Mutta joo, elikäs tämmönen 88 BR sylinterisarja, mutta tässä on 46 millin iskun Parmakit kampi akseli, joka tekee tästä koneesta 90-kuutioisen kyllä. Ja tässä on ihan helvetisti vetoja. Tää on nyt tehokkain mopo, millä mä oon ajanut. Mä en usko, että mennä kuin 120 tällä, mutta senkin on aika iso lukema varmasti mopolle. Ja niin. Toi tieto on tosiaan vääristetty, tää on Meksikossa kuvattu YMS 45 tää kulkee, mut siis niin. Sitten tässä toimii kaasarina 28 PVK, V-Force 3 läpät ja tommonen Motoforce. Miten voi loppua koko ajan tallennustila? Niin, jatketaan nyt tästä noin. Elikkä imuina toimii 28 VVK, Kiina perus, porattu 3 milliä. Joten ei löpö, ei polttoaine lopu kesken melkein vedätyksessä sitten. V-Force 3, vapari putsari, tai ei edes vapari, vaan tommonen seitti. Toista kaikki tehot saatana irti. Ja sitten tommonen Motoforcen BVK imukaule. Tilaa on oikeesti toimia jopa. Ei osu iskariin, no ehkä vähän osuu iskariin, mutta siis saa irti ilman, että täytyy purkaa puolet moposta. Niinku derbe. Perus tämmönen hana. Ja se on siirretty tähän vasemmalle, koska silloin kun tässä oli 50, niin tässä oli se Polinin putki ja se meni oikealta ja se osui bensaanaan. Niin tässä on nyt siirretty tälle vasemmalle tää koko sydeemi. Ja se on tuolta toiselta puolelta tulvattu, eli ei vuoda bensaa ainakaan vielä. Ja viilattuhan tää muuten on kans, eli verrattuna vaikka 88 tää vetää oikeesti enemmän. BR10 ES-tulppa siellä, jos siellä on jotain merkitystä. Ja sitten tämmöset Seletran kisasähköt. Monet haukkuu näitä, mutta nää on ehkä tässä on 2 johtoa. Tulee vaan sytytykseltä. Ne on ehkä simppelimmät sähköt, mitä vaan mopoon saa ja juu. Mutta valoille on muille tässä tulee akulta. Ja akkua pitää välillä ladata, mutta mä näytän sen viritelmän kohteliin. No niin, siirretään vähän kuvauspaikkaa sattumista syystä. Saatoin ehkä kaatua tossa vitun lumessa, mutta juu. Mistä jäätiin? Tosiaan. Joo, tässä näin on Acerbiksen etulokari, 4-puokin YZ maski, tosi hieno. Siinä on kaikki hienot tarrat. Koodemman tangon pehmoisesta ja kutosen tanko, pikakaasu on hyvä. Donitsit, koso on hyvä. Ja tommonen lisävalopuilon on ihan helvetin kirkas meinaa. Kyllä meinaa näkkeä. Sitten tuolla on tämmönen perus takavalo ja tuolla on kilpi. Kilpeä mä en näytä.
No niin, miten se toimii sähköt? No tosiaan, otetaan tää penkkinapea irti tästä, niin menee näytän. No niin, eli tässä on tämmönen. Tää on vähän likainen nyt tää tila, mutta siis tää on 12 voltin Tokmannin akku Oraconesta. Ja se tulee tämmöiseen laturipistekkeeseen ja tohon noin mä keksin vielä semmosen kumikiinnikkeen, mutta tolle, että se ei lähde irti varmastikaan. Ja niin siinä on akku ja vähän tyhjä se on kuin 12 volttia, mutta kyllä piisaa meinaa. Laitetaan tästä nyt virrat päälle ja valot päälle, niin kyllä toimii. Siinä on kosakin menee tulille. Ja semmonen, että on simppeli ja sitten saa mukaan toisen laturin tämmösen, mikä voi oikeesti sitten ladata tota akkua. Ja on meinaa Prima ei tarjottaa aina noita akun kenkiä pois. Pitäisikö sitä melkein siirtyä tärkeimpään, eli soundcheckiin. Joten mä päätän tätä nyt käyntiä ja saatte kuunnella 88V sulosointuja. الإمام